Anteeksi, kuinka tuonne pääsee? Ota haaste vastaan. Etsimme seikkailijoita sinisten vaarojen, kirkasvetisten järvien ja oikeiden erämaiden haastajiksi. Olethan aito, esi-isiä kunnioittava, ryhmässä pelihenkeä ylläpitävä, 18 vuotta täyttänyt mies tai nainen. Kolin jylhät kansallismaisemat kutsuvat sinua suureen seikkailuun 2003. Seikkailu alkaa 19. toukokuuta ja päättyy 17. kesäkuuta. Voittajan kuukausipalkka on 30 000 euroa. Lähetä vapaamuotoinen hakemuksesi kuvan kerran 10. helmikuuta mennessä postitse tai sähköpostilla. Katso tarkemmat hakuohjeet netistä tai MTV3 tekstikanavalta. Suuri seikkailu 2003 odottaa juuri sinua. Mitä teet sunnuntaina? Hokinaittia tietysti. Mahdu. Tässä on nimeä poikittainkin. Sinä olet nuori mies ja minä olen vanha. Mies kuitenkin. Lauri, et mene minnekään. Kai mä saan tuoda mun omaa kämppääni, kenet mä haluan ja milloin tahansa. Mä maksan täsmälleen saman vuokran kuin säkin. Etkä se kulta pieni on mustasukkainen. Huomenna jälleen Levyraati. Koko operaatio oli sun komennuksessa. Miten kävi? Nooran päiväkirjasta käy ilmi, että Noora oli rakastunut Janneen. Vesku Teräsvuori sä äsken vielä. Vaaraa. Jännitystä. Mystiikkaa. Tulossa helmikuussa. Mitä ihmettä? Kaikkea. Helposti helpotusta flunssaan. Burana C. Sovi aika ideointituokioon. Suositut suunnitteluviikot nyt käynnissä. Alakartte keittiöt.